Über. Nätti. Ja liikkuu! Oho! Ui! Käänny jo ja kutsu, kutsu, kutsu! Ja oho, oho! Joo? No. Eihän se nyt ole... Noin! Hyvä! Yes. Lähetä! Kutsu! Kutsu! Alta pois! No! Työnnä! Työnnä! Kiinni! Jotain! Vek, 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 vek! Hyvä! Noin! Yes. Kepit, kepit, kepit! Oho! Herranjumala! Hyvä! Kepit, kepit, kepit! No noin! Hyvä! Mene vaan, mene vaan! Rohko! Pidä vaan se katse! Pidä, pidä! Hyvä! Jees! Nätti! Ja työnnä! Jees! Hyvä! Vek, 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 vek. Hop, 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 hop. Kova, kova, jaksaa, jaksaa. Pois, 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 pois. Ui, kuli. Jes, mene. Noin, ja sitten pois, pois, pois. Jes, no se ei haittaa mitään. Oi, vitsi. Mennään, mennään, stohjat, joka ei. Pidä vähän katsetta. Hyvä! Ees ja taakse! Hyvin! Vau! Sitten vaan linjalle sinne. Yes. Ja joo, noin, noin, noin. Hyvä! Oho! Yksi askel sinne. Yes. Ehdit persari. Oisit ehtinyt. Yes. Tik, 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 tik. Odota vähän! Joo, joo! Hyvä, mene! Putki, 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 putki! Hyvä, ja kerro, kerro! Joo! Hyvä! Putke! Jaha, no nyt! Putke, putke, putke! Kepit, kepit, kepit! Ja, ja kerro jo, kerro jo! Hienoo! Noin!